No moi, täältä Luonnonrauhasta. Täällä ollaan nyt hakemassa näitä henkisiä voimia. Treenaamassa kävin 6 aikaa aamulla ja ihan kohtalaisesti meni. Nyt on täällä luonnossa nuotiolla istun tässä ja tämmöistä terapiaa. Makkarat panin paistumaan tuossa. Ei tietysti urheilijalle ole ihan parasta se makkara, mutta ei tässä iässä nyt ennen kehtoon nipotteen, että makkaroakin syöviä. Syövään silloin kun syövään ja reenataan sitten kun reenataan tosissaan, että onpa tätä hommaa tullut tehtyä, tätä reiluuhommaa koko elämä, että lajia kun lajia melkein, että kilpaa mielessä on tehnyt jalkapallo on päälaji, että sitä pelasin 20 vuotta edustustasolla ja 37 ikävuoteen asti. Eli nythän minä olen 72 vanhaa, että sutkot nuori vielä. Ja sitten on harrastanut nuorempanahan, jota tuli kilpamielessä harrastettua, no jalkapallo oli se päälaji ja sitten oli yleisurheilua vähän joka lajia ja nyrkkeilyä harrastin kanssa kilpamielessä ja jonkun verran ja sitten painia tuli harrastettua ja kilpailtuakin jonkun verran, että enot oli Suomen mestareita painissa, että äitin veljet, että sen myötä siihenkin lajiin meni ja ei kaduta yhtään, oli hyvä laji kyllä ja on tosi hyvä laji ja kova laji. Sitten ruvettiin näitä painonnostohommia tekemään, kun pelihommat lopetettiin ja sen sellaista. Tuosta vaan lyhyesti kerroin tuosta ja nyt on tosiaan täällä Luonnonrauhassa ja haetaan niitä henkisiä voimia. Täällä pitäisi jokaisen olla ja vähän muutakin kuin tuolla salilla tehdä, että on sitä elämässä muutakin, perhe ja kaikki ja nämä edespäin työt ja tällä lailla, mutta minä olen nyt tämmöisessä elämäntilanteessa ja välillä tulen tänne. Kesällä minä kalastelen kovasti verkoilla ja ynnä muilla ja talvella pidikin jonkun verran, että semmoista on. Että kyllä täällä on mukava olla sillä, että täällä ei ole nyt ketään, minä yksin täällä olen ja ei ole kuin korpit aina tuossa metässä, niin kun reakäsen, niin ne vastoo aina mulle, että eipähän onnekään yksi, enkä ole minä yksi, että semmoista. Kyllä täällä on mukava olla, että tämmöistä on kaunista luontoa. Näin. Tuolla näkyy joku pilikivies oleva. Tämmöistä. Se on tuo nuotio. Sellaista. Joo. Näin on. Harjoitukset on saatu tehtyä. Huomenna pitää lähteä tuossa reennoamaan, että jollain lailla. Että tänään tein kohtalaisen kovan jalkakyykyn tein ja semmoisia kevyttiä painonnostoharjoituksia tein ja semmoista. Eilen kävin lenkillä juoksemassa tosiaan, että intervalli lenkin vein 4:30 aikaa lähin lenkille. 5:30 anteeksi. Ja ihan hyvin kulki. Jaksaa harjoitella, kun käy lenkillä, niin jaksaa harjoitella, että ei puhalla yhden liikkeen jälkeen ja ole kyyryssä. Että jaksaa tehdä. Sen takia se on tuo lenkkeily. Minä kun pelasin jalkapalloakin, niin mulla kävi omilla lenkilläkin. Niin ei puhaltanut toisella puolella, toiset puhalti sitten. Joo, semmoista. Tämä on mukavaa. Tämä on elämät. Tämä on naattia, kun on vielä elämät. Sillä viisi. Joo. Semmoista. Kohta on makkarat valmiit, niin ruveta syömään ja sen sellaista. Ei tämän kummempia. Terveisiä vaan kaikille ja tsemppiä vaan kaikkeen elämässä. Moi!